Sitten tulee toinen puoli. Sama ensimmäinen on täällä. Ensimmäinen jolla. Oli hyvä. Täällä. Jep. Oho. Nenä on auki nyt. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Sama toinen jolla. No. Toinen jolla. Ei vielä. Äiti kerro. Täällä tulee toinen jolla. Jep. Kiitos. Oi, hienosti. Heti äitimäinen paremmin. Tosi hyvä. Ja voinko laittaa yksi vielä täällä äitille? Joo. Täällä. Joo. Se on viimeinen jolla. Noniin. Oli hyvä. Sitten täällä. Jep. Kiitos Aurora.